Hello everyone. Today I thought I could read you some poems by a poet called Edith Södergran. And I would also like to tell you something about her, you know, just give you some basic information first. Edith Irene Södergran was a Swedish-speaking Finnish poet, one of the first modernists within Swedish language literature. Her influences came from French symbolism, German expressionism, and Russian futurism. At the age of 24, she released her first collection of poetry entitled Dikter. Södergran died at the age of 31, having contracted tuberculosis as a teenager. She did not live to experience the worldwide appreciation of her poetry, which has influenced many lyrical poets. Södergran is considered to have been one of the greatest modern Swedish language poets, and her work continues to influence Swedish language poetry and musical lyrics. Suuremman, tavoittamattomia käpyjä täynnä. Minä
sydämessäni on kevään veri. Ota käteni, valkoinen käsivarteni. Ota kapeitten olkapäitteni kaipaus. Olisi kummallista tuntea yhtenä ainoana yönä, tällaisena yönä, povellani raskas pääsi. Mustaa tai valkoista. Virrat joluvat siltojen alitse. Kukat loistavat teidän varrella. Metsät kumartuvat suisten maahan. Minulle ei mikään enää ole korkeaa eikä matalaa, mustaa eikä valkoista. Nähtyäni valkopukuisen naisen rakastettu. Seison portailla kuuntelemassa. Tähdet parveilevat puutarhassa. Ja minä seison pimeässä. Kuule, tähti putosi elähtäen. Älä astu ruoikolle paljain jaloin. Puutarhani on sirpaleita täynnä. Pohjolan kevät. Kaikki pilvilinnani ovat lumen lailla sulaneet. Kaikki unelmani ovat veden lailla valuneet pois. Ja kaikesta siitä, mitä rakastin, on jäljellä ainoastaan sininen taivas ja muutamia kalpeita tähtiä. Tuuli liikkuu hiljaa puiden lomassa. Tyhjyys lepää. Vesi on vaiti. Vanha kuusi valvoo ja muistelee valkoista pilveä, jota se on suudellut unessa. Ihmeellinen meri. Kummalliset kalat liukuvat syvyydessä. Tuntemattomat kukat loistavat rannalla. Olen nähnyt punaista ja keltaista ja kaikki toiset värit, mutta ihana meri on vaarallisin nähdä. Se herättää tulevien seikkailujen janon. Mitä on tapahtunut sadussa? On tapahtuva minullekin. Kallis Lyyrani.
satulinnani. Minä katselin sisään filosofin taloon ja ymmärsin, hän oli onnellinen. Mutta minun satulinnani seisovat haurailla pylväillä kuvaamattomina. Oi, minun satulinnani, sortukaa, sortukaa, kultaiseksi soraksi. Rakastan teitä liian paljon, kuolkaa. Rakennan teidät jälleen, favisten, surmatakseni teidät liian ihanat. Minun satulinnani, te olette kerran seisovat maan päällä. Silloin minä vien talttani ja vasarani pois. Maailma on lopussa minun. Sisar. Minulla oli kerran sisar, kultainen lapsi. Hän hukkui minulta kaupungin tungoksessa. Ja näin mustien kuusten keskellä nuoren koivun pudistavan kultaista tukkaansa. Muistan sisarini. Seisooko hän avosilmin puiden keskellä, sydän sykkää. Sisareni, minun sisareni, minne ne veivät sinut? Mitä ekuman unia sinä uneksit väsymyksen vuoteilla? Sankarlapsi, onnenlapsi, me odotamme yhdessä satujen päivää. So, I hope you enjoyed this video and I will see you next time.